Hei, minä olen Pauliina Aarva. Mä olen terveyden edistämisen dosentti ja yhteiskuntatieteiden tohtori. Olen yksi seitsemästä kirjoittajasta kirjoittamassa kirjaa Inhimillisyyden vallankumous, iloa ja toivoa terveydenhoitoon. Me seitsemän kirjoittajasiskoa olemme todella iloisia, että olemme saaneet kustantajaksi Basam Booksin, koska Basam on mukana kehittämässä ja uudistamassa yhteiskunnallista ajattelua ja yleensäkin mukana filosofisten kirjojen julkaisussa ja muiden tietokirjojen julkaisussa.